No niin, päivää taas. Sitä ollaan taas Lapualta selvitty ja tuota... Ja tota niin, niin tuo... Auto pelasi muuten ihan ok, mutta lauantaina sitten koettiin semiä viimeisellä verolla, niin... Öljyn laudotin halakes pääty taas irti. En tiedä mistä johtuu, mutta se oli silloin Lapualla keväällä, ekat treenipäivät oli silloin, niin silloin oli sama ongelma oli ja nyt se tuli taas. Mutta se työtää öljyä sieltä, ettei sillä enää voi ajaa. Se työtää viidellä paadilta, mitä tuon nyt painet nyt tuolla onkaan, mutta... Niin, niin se pitää nyt korjata ja nyt on tullut uusi tuota niin, niin kenno. Ootas mihin se vanha täällä onkaan. Elikkä täältä... Tuolta tällä kertaa, se oli täältä alhaalta, niin rupes tuolta vuotamahan. Vuotamahan ja tää on tää perus Kiinan kenno, mitä moni muukin käyttää, mutta meillä tämä on vissiin aika... Kuluvaa tavaraa rupee olemahan, etten tiedä mikä on, älä tuota sitä. Ja. Mutta nyt ollaan tultu siihen tulokseen, että tuolla nuo korvakkeet tuossa tuolla, että mukavas hienot. Niin nyt laitetaan sitten kummipuslat sinne väliin, että repiikö toi vasta kun se rupeaa lämpeämään se kenno niin lujaa, niin... Niin laitetaan tommoset kummipuslat väliin, että jos se estää se sitten sen, ettei se kuumana rupeaa repimään sitä kennoa. En tiedä onko mitään muuta, mikä sen hajottaa. Öljypaineet ei ole mitään hirveän kovat tässä vehkeessä, ettei mitään... 10 paaria kyllä rupia huitelemaan, että se on varmaan joku, että se elää vain niin lujaa toi kennosto sitten tos noin, niin koitetaan sille nyt keksiä vähän kummipuslaa väliin, että saa rauhaa sitten vedellä kun lämpee. Mutta ruvetaan vaihtamaan, laittamaan uutta kuuleria. Taas samanlainen, lyödään nyt ja katsotaan johtuuko siitä, minkä takia se ei toimi, mutta lyödään tällainen perus Kiinan 2-5. Pitäis vielä katsoa, että piisaako nämä letkut tuolta vai pitääkö tehdä uudet sitten, mutta katsotaan. Niin joo, ja tulevista noista off-season jaksosta muuten, että tässä nyt varmaan itse aika paljon yksin tuun tekemään näitä videoita täällä tallis, niin. Tässä varmaan kehittää tää GoPro kiinni jotenkin tuohon lippikseen vähän niinku Heinosen porukalla on, mutta mä en tiedä, pitää varmaan kysyä, että onko ne patentoinut, jota hommannut patentin siihen. Lippishommahan vai saako sitä käyttää?
sitten vie mutterit enää paikoilleensa. Hienestä kiinni, kun ei mahdu letku ottaa tänne. Mikä tuo on tuo? Umpion muovi. Kai se letku sitten mahtuu sinne olevan, mutta aluksi ei mennä saada kierteelle ollenkaan. Tää vähän vinguttaa ja tehdä tilaa sinne. No niin, nyt on tuolta vähän vingutettu. Mahtuu toi letku. No niin, nyt olisi tuo öljylauhdutin tai kuuleri, mikä niinkin onkaan, niin laitettu. Laitettu nyt sitten paikoilleen se tonne, niin. Nyt on kumeksit välissä ja vielä pitää testata, että käykö tai vuotaako se mistään, kun laittaa käyntiin. Ja, niin. Sitten tässä on seuraavan kauden moottori tulee olemaan tässä. Tämä on nyt sitten se ihka oikea ja aito T6. Ruvetaan tästä nyt sitten tekemään seuraavan kauden moottoria sitten. Ja tähän nyt sitten tehdään noin mitäs tähän nyt tehdään? Semmoisen on suunnitelmat on, että uusi pakosarja lyörähän tuohon kiinni, kun meillä aarin suurentuu, varmaan ehkä T4 laipalla tai sitten V-pannalla oleva ahari ja tai V-pannalla oleva aharin kuitenkin. Niin, saa uuden pakosarjan tehdä ja öljynpaluut näistä T6 hauska, koska se on kaksi kappaletta tuolla. Ja sitten on tuolla, kun tää on kuitenkin vanha alkuperäis tupla turfoonen, niin jos laittaa eteen ahtimen tai mihinkä vain, niin saa pelattua noilla öljynpaluilla aika helposti. Mihinkä minkäkin laittaa. Öljypohja ryöstetään tosta vanhasta, koska tämä on etuvetoinen, niin täällä ei oo takasumppua, että tämä ei mahdu tonne Volvon palakin päälle. Joutuis muuten muokata sen ja sitten varmaan pitäisi katsella tätä niin vapariin tällainen kansi, koska tässä on tää VVT-ohjaus on pakopuolella ja sillä ei tee mitään, se on vähän niinku turhaa, niin etitähän vaparin kansi, niin se on täällä imupuolella, niin saadaan sillä pelattua vähän heräävyyttä ja muutenkin jos sitä saisi potkua parempi käyttöalue niin sanotusti. Tämä oli hauska, en mä tiedä oikein mitä tämän takana edes on, mutta täällä on vissiin lämpöanturi kuulemma. Mutta mä varmahan todennäköisesti, ehkä, en oo vielä varma, mutta nämä ehkä tulppaan ja lyön sitten tonne kannen takapäähän. Niin kuin mulla on täällä ollutkin, niin näihin tulee. Tästä ehkä taitaa olla se letku, mikä lähtee kiertoon mulle, että täällä takapääskin kiertää vesi. Ja tohon tulee sitten anturi kiinni. Ihan vain sen takia, että on johdokkin valmiiksi. Plus sitten toinen on se, että toi moottoreissa yleensä toi kannen takapää on aina se kuumin osa, niin sitten näkyy anturilla sitten varmasti se oikea lämpötila, mikä se on se vähän niinku kuumin paikka moottorista. Niin, senkin takia se lyödään sinne. Ja no muuta mä en oikein vielä osaa sanoa imusarjasta, että käytetäänkö tätä vai tehdäänkö joku pleniumin sarja vai mikä tehdään. Ja ne on sitten vähän sellaisia juttuja, että pitää ottaa johonkin yhteyttä sellaiseen, joka osaa sellaisia tehdä, koska mulla ei alumiinivehkeitä olekaan, enkä mä osaa kyllä tikatakaan. Mutta jos tunnet piston sydämessäs joku, joka osaa tehdä pleenimisarjoja, niin
ottaa yhteyttä johonkin YV tai jotakin muuta vastaavaa, mitä niitä kaikkia onkaan, niin hierotahan kaupat ja teetättäis tähän sitten kerralla sitten kunnollinen imusarja. Koska tähän ei mene vakio toi imusarja, tai kansi on eri sitten kuin taas toi, kun tää on vaparin kansi. Täällä on laippa on eri tuolla, niin se ei mene niinku heittämällä sinne, että laippa on niinku eri. Toki jos tekis sillä lailla, että tosta noin katkasis ja tuosta ja löis sen klemmarisysteemillä ja tekis, tai se joutuu tuolta jatkaa vähän hitsata jatkoa ja nuo töttöret tuolta vakiokannesta hitsata, niin sitten sen vähän menemään, mutta ehkä toi palloimusarja nyt on aika muutenkin lähtee, kun se on aika iso, että jos tuolla jotenkin imusarjan alla tuloo, niin sinne ei kyllä mahdu, niin kuin ei rottakaan edes mene tuonne. Tässä videolla sitten me käydään vähän ajelemassakin, mutta se varmaan päivämäärä on sitten 2-3 sunnuntai ehkä, tai sitten pitää odottaa sen, että on 2-9 päivä. Tämän kuun puolella kuitenkin, jos vaikka elit suosii, niin käydään vielä ajas. Viimeiset vie pihalle autosta, mutta sitten alkaakin off-season ja katsotaan, mitä tehdään. Voi olla, että hetken aikaa on siinä saan hiljaiselo videoiden suhteen, koska tai voidaan joku purkuvideo tommosia tehdä noin, mutta nyt on vähän sellainen, että pitää ruveta ajaa vähän rekkaa vähän enemmän ja keräämään osia. Ja osia sitten, että on sitten, mistä pystytään sitä materiaalia kuvaamaan. Ei tässä nyt muuten tallihöpinöitä jaksa oikein tehdä, mutta eikö kukaan varmaan jaksa sitä katsoakaan. Tai saa sitä tekemistäkin siihen, niin tarvitaan osia ennen kuin voidaan ruveta tekemään mitään. Ne vaatii taas paljon rahaa ja kaikkea muuta vasta. Niin joo, ja nyt tässä tuli semmonen uusi, ensi kaudelle 2023, niin tuli uusi yhteistyökumppani. Toi Lensu Power Shop, ja sehän haluaa lähteä meitä tukemaan ensi kaudelle. Meidän ensi kausi riippuen toki rahasta ja kaikista muista, paljon muistakin tukijoista ja kaikista tämmöistä, paljonko ajetaan ja niin poispäin, mutta hänen kanssaan ainakin ruvetaan tekemään yhteistyötä, että saadaan vehkeet rokkaamaan ensi kaudelle. Hänellä on aika iso tietämys, varmaan Suomen yksi kovimpia ja isompia Volvo-harrastajia, jotka harrastaa T6-koneita. Nytkin on yksi kiihdytysauto, jonne 1400 heppaa kuin T6-autoja. Löytyy YouTubestakin siitä videota. Ja sitten siltä löytyy nettisivuja. Nettisivut löytyy Lensu Power Shop. Ja sieltä löytyy Volvoon paljon osia. Viritysosia, mäntiä, kiertokankia, tiivisteitä ja kaikkia muita. Plus sitten tekee laatikoiden sovitushitsauksia. Tekee ja moottorin osien tasapainotuksia ja siis tekee niinku laatikosovituksia muihinkin moottoreihin, että paljon löytyy eri jikejä, mihinkä tekee. On kattavat nettisivut, käykää kattoos Lensu Power Shop ja katsotaan mitä keksitään. Keksitään sitten tälle kesää tai tälle off-seasonille, talvelle, keksitään mitä tehdään ja aika lailla joudutaan uusimaan autosta, ei nyt kaikkia, mutta paljon osaa, kyllä. Mutta mä rupean nyt siivoamaan tallia ja siitä mä en nyt rupea mitään videota ottamaan, mutta saadaan talli siistiksi, niin sitten ruvetaan jätkien kanssa joku päivä tyhjäämään Scaniasta tavaroita sitten tänne takaisin halliin, rengaskoneet ja kaikki muut, niin kun ei niitä siellä talvella tarvitse. Niin, mutta mä rupean siivoamaan. Mitä iskelauta? Onko iskellä paras auto? Muistatko sä kun Olli kysyi sulta, että kumpiko voittaa? Mitä sä silloin sanoit? Iskä. No kuinka siinä kävi? Voittiko iskä? Jaa. Joo, se ei vain nyt. Se voitti, mutta oli komea auto. Jaa. Niin. No. Koska korjaita sivuja. Ei ole muuta kuin petoja. No niin, mennään vähän tekemään rengashommia, että käydään tuolla pesämäellä varmaan viikonloppuna vielä sunnuntaina.
nyt on tiistai. Keskiviikkona lähden töihin ja tuun sitten lauantai sunnuntai yönä, niin pitää saada kaikki valmiiksi nyt. Niin. Vähän vielä jatkaa näitä rengashommia, niin saadaan tuokin loppuun tämäkin urakka. Urakka tuosta nuo. Ei tuo tarpeeksi painetta tuolta, tuolta pitää olla paineensääriä 7 baariin tuossa. 7 baariin tässä koneessa, niin ei piisaa, niin pitää ottaa erillinen letku aina irti, että saa pompuna, kun ei tarvitse hypätä tämä rengas paikoilleen. Tämä kummi on jotenkin niin kankia seosta tai jotakin, niin oli vanne mikä tahansa, niin pitää olla melkein 7 baaria painetta, että se hyppää vasta vanteen. Se oli se 7,5 baari, että hyppäs vasta. Saatana, kun jysähtää nää korvaa. No niin, nyt olisi nuo rengashommat, rengashommat tehty. Ja siellä on 12 pyörää. Ja 10 on tuolla hyllyllä. Ja sitten autos on vielä tuolla sitten 2 pyörää. Auton alla, niin se on 12 pyörää ja 6 paria, niin käydään ne nyt vielä sulattamassa ja sen jälkeen sitten saa laittaa vehkeet talliin. Vähän jää vielä pyörää ensi kaudelle, mutta tuota katupyörääkin, mutta ei se nyt mitään haittaa, että käytetään sitten Madnessin päivillä vaikka niitäkin vähän katupyörää vähän sekaisin, niin ei tarvitse vaan kaikkia ostaa, että pääsisi vähän jotenkin harrastamaan ensi vuonna uusillakin, että jos se käykin niin, että joudutaan jollakin roskiksi laajamaan, niin. Mutta mennään näille ja huomenna töihin ja sitten mä sunnuntaina aamulla tuun kotiin, niin sitten auto vain kyyttiin ja lähdetään sitten pesemään. On komia, kun on pesämäellä uusi asfaltti. Mäelle saavuttiin.
eikö sitä saa säädettyä niinku normaali? Saa, mutta mä vaan mietin sitä, että kato nyt tuolla penkki tulo eteen. Sitä mä menen. Ei, me lopetan jo. Ei näe muuta kuin tuolla verenlämpöaattorilla. Ja sitten kun kato, tämä on, täällä ei ole tilaa, niin sitten saa tähän. Se pitäisi saada tähän kattopellipuskuriin, mikä tää on. No, jos sen laittaa tuohon, niin... No siitä näkyy. Niin näkyy kepit, mutta ei näy rattia. Nyt sun naamaan. Anni, se on tuon lepakosiipi tuossa eri. Ei laita tuohon. Nyt sun päälle. Niin, mutta kun nyt tämä mun lepakosiipi on edes. No, mutta kyllä se on vähän hyvä. Se on vähän huono. Mitäs sä nyt... Vittu, lyödään sinne tolppaan, mikä siellä on. Tänään haapilari. Mulla on ainoa puolilta, on ylitäyttöä. Tää ostaa uudet penkit, ne on ihan paskat. Randelinin kake. Hän... Hei, tää kuvaa. Peilin, että mä en näe yhtään, no. Nyt kai te peiliin, että katsoa.
Eetu. Niin. ME-varaosan yksi johtajista. Millainen oli kyyti? Onhan se vähän hurjaa. Oli hurjaa? No joo. Joo. Mä yritin kuvatakin, mutta ei sitä kyllä yhtään mitään tullut. Oliko tärisevä käsi? No en mä nyt siitä tiedä, mutta kun heiluu niin saatanasti. Kyllä. Paskan möylät saatan.